5, 4, tule, 6, no niin, 7, 8, 9, 10, 15, 1. Vittu, 2 senttiä liikerata. Kuitenkin se siunaus tähän verrattuna on, että jos sulla on hermosta tukossa, jos sä oot väsynyt, kun sä tuut salille, niin se riittää, että se mikä sulla on rungossa, että niinku lihasryhmä, niin nehän saa vaikka just näin ihan yliminikuormilla niin hakattu ne lihat loppuun, just vaikka näin se hermosto olisi lopussa. Kyllä, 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 kyllä. Ei, sama homma niin ei toimi. Ei, se on se just se, että tavallaan sä voit tulla tekemään kevyen treenin bodauksessa ja hakemaan semmoista hyvän palauttavaa treeniä, niin se, että sä vaan haet semmoisen hyvän pumpin, se niinku useasti piisaa jo. Ja se ei ole niinku, et sä niinku kasaa paineita siinä itsellesi, kun sä vaan tuut, sä pumppailee. Niin. Mut sitten kun noimaudustaa, se on ihan eri maailma sit siinä, että sulla on tietty niin kuin jaksotus menossa ja sun pitää niin kuin nostaa koko aika sarjapainoja ja sitten on paskapäivä. Ja sitten sä niin kuin huomaat, että nyt ei niin kuin saa sinne päinkään. Niin miten se niin kuin tavallaan päivä on ollut joku helvetin iso elämän stressi. Vastoinkäyminen, sit sä oot nukkunut koira onta pari tuntia, kortisolitasot pilvissä. Joo, se on kyllä. Mä ihmettelen kyllä sitä, miten paljon se vaatii niin kuin psyykkeeltä ja miten niin kuin moni jaksaa. Et miten jaksaa jengi niin kuin vuodesta toiseen niin kisata siinä voimailussa? Se on niin kuin rankkaa. Se ei ole fyysisesti pelkästään rankkaa, vaan se on siis se henkinen suoriutumispaine. Itellä tuli henkinen mitta just tähän, niin, että toi kyykys saatti niin pahasti osumaan toi polvi, enkä jaksa niitä särkyjä. Mä oon se varmaan Vatasellakin vähän oli, että se on 2-4-7 ne hermosäryt ja lepokivut mukana. Joo. Mä jätin ihan suosialle nyt puoleksi vuotta kyykyt pois. Mä menen penkkivetokisoihin ja teen just sillä, että ei välttämättä järkevintä, mutta vittu kun motivoi kokeilla jotain just vähän erilaista. Joo. Eikä se nyt huonoksi jää tuon kolmiluokan kannalta, että mitä mä puoli vuotta vetoon hinkkaan, niin ne pidot tulee sitten kyykkyyn. Aivan. Ja se ylipäätänsä se reinaa, niin se sieltä. Sama jos sä priorisoit Porissa jotain kropan osa-aluetta, niin jengi ei taju miten vähällä se muureini pysyy, se ylläpitoreini. Totta. Jos sä vaikka vittu kintoja priorisoit, niin sulle riittää yksi yläkerran reini. Kyllä. Ei enempää. Kyllä. Jostain se on otettava se palautuminen siihen priorisaatioon. Juuri näin. Sä voi kaikkea vaan lisätä. Ei. Loputtomasti. Ai niin, rakkaus. 84.4. kyykyssä. Ja 4.5.4. penkissä. Veto katsotaan sitten. Ai sääkeli. Kova. Joo, vielä haluu mennä rikkomaan 6-7. Vaikka vedetään Masters 2, niin se menee sinne pesemään noita, tai se on tavoite. Niin yleisen sarjaa kiusaamaan. Joo, niin se pitää. Toi kisa, en mä lähde sinne, jos mä teen parempaa tulosta kuin edes. Just näin. En mä lähde tekemään samaa. Ei siinä mitään. Ja sitten kun sä, kyllä se rima vaan nousee itsellään niin kuin koko ajan, niin kun sä kehityt. Se vaatimustaso. Niin, vaikka sä voittasit, mutta sä tekisit paskemman tuloksen, mitä sä oot aikaisemmissa kisoissa. Ei se käy. Ei sillä ole mitään merkitystä. Mietin esimerkiksi tää, että mä käyn tekemään koska itsensä vastaan. Niin. Käyn tekemään maailmanintervissa. Niin. En jos jos sä oot maailmanmestari ja maailmanintervissa. Paskempi veto vittu kuin mitä vaan teet. Just näin. Ei se tunnu. Ei se tunnu. Se on vähän semmonen, että mä haluan kyllä puhua. Niin. Pois silmistä, pois mielestä. Näin se on. Näin se kyllä on. Niin, hei. Onks meillä kamera päällä? Se on varmaan ollut koko ajan. Onko se ollut koko ajan? Sieltä editoin. Se ei se mitään, se on siis hyvä, se lähtee sille tästä käyntiin. Niin ja just hyvä. Itse asiassa siitä piti sanomanikin ihan vitu iso kiitos sulle ja Mikelle. Minä vuonna sä olit syntynyt? 76. Ja sä oot just 5 vuotta mua vanhempi. Okei. Mä olin vähän nuorempi poika, niin silloin kun mä kattelin niitä sun alkuaikoja. Niin. Tuli ihan vituusti pakkikselta seurattua. Näin just Kimlokit ja muut, mitä te rupesitte silloin aikana. Ja, se sun pitemmän tauon jälkeen. Joo. Niin vittu, kun ne oli itellä silloin, että mä niin kuin olin kasvamassa vasta siihen bodailuun sisältä, niin sä oot auttanut ihan vitusti ja lukemattomia muitakin. Kyllä. Siis se oli ihan yleistä hupia, että mä aina vaan kyttäisit milloin sieltä tulee jotain uutta, että niitä saa imuroja niitä. Vieläkin mä itse asiassa, kun mä tein PT-hommia, niin sieltä jotain niitä sulta imuroja juttuja on jäänyt sinne kyllä. Yhdisteltynä. Ja itekin siis, silloin kun mä tein niitä kirjoja,
ja ruvettiin niinku miettimään, että mitäs liikkeitä tästä. Niin, jumankaan, että mä kävin ne yli 50 jaksoa läpi ja siellä, ai niin toi, Kalifornia Press. Miksi mä en oo sitä tehnyt moneen niin vuoteen? Tämmösiä niinku Bradford Press. Ai vitsi, miksi mä en tehnyt sitä niinku olkapäille ja kaikkia tollasia niinku. Hyinä esimerkkinä just se Gymlogista, se, millä sä lopettelit Smithissä, niin se vuoroi eteen ja joo, just vuoroi se, just taakse. Joo. Sit loppuu vaan edestä. Mun asiakkaat viimeksi vielä kaksi viikkoa sitten yks tais vääntää tuolla sitten, että vittu miten vittu mä en kiitä nyysistä. Joo. Ei yritä kyllä ottaa edes kunniaa. No joo. Siis sehän tässä on, että tosi moni pitää tiettyjä kiikkoja itsellään, mutta mun mielestä tää on sitä paremmaksi muuttunut tää koko niin, lajimeininki, niin, mitä enemmän jengi vaan jakaa sitä tietoa ympärille. Just näin. Koska joo, mä muistan, kun mulle joku tossa silloin alkuaika, kun me tehtiin tosi tiuhaan niitä jaksoja, ja sit Mikekin sanoi mulle vaan, että hei, että tehdään, siis se oli vielä sitä aikaa, kun Mike ei ollut Vileniuksen kanssa niistä V-logia. Niin, sitä V-logia. Et se oli silleen, että Mike oli ne omat jutut, aika paljon vielä sitä voimailupuolen juttuja sen omissa tekemisessä. Ja sitten se motivaatio ei ollut ihan sillä tasolla niin vielä. Niin sitten se oli vaan, että kun se eka jakso oltiin tehty, niin Mike vaan totesi mulle, että tehdään sitten silleen niin, että näytät vaan niitä sun juttuja. Sit, kun se oli vielä sillä tasolla, että hänellä oli, heitti ihan, löi tyhjää koko ajan, niin mitä me tehdään. Sit, kun se tuli se V-logi siihen mukaan jossain vaiheessa, oliko me vuoden verran tehty joo sitä, ja sitten 2012 rupesi tulee niitä V-logeja, niin sitten Mikellähän niinku heräsi se mielikuvitus siinä tekemisessä. Se imeytyy Vileniuksen mukaan joo, että siinä oli niinku Vileniuksen utin ja Mikel semmoinen aivoriihi. Mikel pysyi sen Vileniuksen mukaan. Se oli kova. Nimittäin se oli niinku ihan mielipuolista. Siis mä seurasin niitä V-logeja ihan vitun tarkkaan silloin, ja joo, itse joo. Siitä, tästä tämä ajatus lähti, että ihan sama jauhe, tää on paskaa tää saa. Niin, me niin yritti pitää nuo aikaisemmat jaksot vähän lyhyempänä. Joo. Mut nimenomaan, niin kun ukon turinoita, niin mä, ja sama siinä V-logissa. Ja eniten meikä kiinnosti ne vitun turinat siinä, kun mä laitoin V-login aamulla, rupesin ruokapreppiä. Just näin, ja kuunteli sitä aamuporinaa. Ja sit se läppäri on jossain siellä vierellä auki. Se välillä saatat katsoa, kun jätkät nauraa paskasta, joo, mitä joo, se joo tapahtuu. Mutta se niinku, ja siis se on mekkaa, miten noin jätkilläkin niinku toimii se. Niin kun, jos katselee niitä Uti ja Vileniuksenkin vanhoikin videoita, missä ne aina porisee jotain hassua siinä alkuun, ja, niin se on jännä, mikä se kemia siellä kaikilla toimii tosi hyvin. Että oikeasti kun sä laitat sen päälle ja ajattelet, että mä hetken aikaa katson, niin sitä tajus, että mä oon jo 15 minsaa kattonut, ne on ihan uppoutunut siihen läpäheittoon. Niin, ja sitten jos sulla oli joku ei niin kriittinen aikataulu, niin kyllä siirtyy, että mä nyt kuuntelen tämän loppuun ja sitten mä lähden vastaan. Just tämän, kyllä. Et se oli hauskaa, niin palatakseni vielä siihen alkuun, niin, ja sitten kun sä sanoit, että hienoa, että jaettiin sitä tietoa niin kuin silloin niin kuin avokätisesti kaikille, että sen kun vaan katsotte ja teette itse, niin, alussahan siinä oli paljon sitä mun omia aivotuksia siinä mukana, mutta sitten jossain vaiheessa niin kun sitä rupesi sitä matskua tulla paljon, niin kyllä mulle muutama PT sanoi, että eikö toi ole tyhmää, että ne on niitä semmosia juttuja, mitä niin niinku annetaan vaan maksusta asiakkaille. Ei, niin, tämä on se just pointti, että niin, joo, niin, joo, mutta. Mutta se, että mä sanoinkin silloin, että alussa kannattaa niin kun, tiedätkö, ilmaiseksi ottaa asiakkaita ja tehdä sitä niin hommaa. Ja sitten pikkuhiljaa sä rupeat rakentaa sitä kompetenssia omaa siitä hommasta. Pakettiin. Ja sitten jengi on silleen, että hei, noi oli niin hyviä noi jutut, mitä sä teit siellä, että hei, pystyisikö sä tekemään niinku maksusta valmennuksia. Mm. Et se on niinku tyhmää ajatella niinku heti niinku tohon asti asioita. Niin onkin. Se ylipäätänsä elämässä se ratseinen itsekäs, niin ei se johda mihinkään. Ei. Kyllä se pitää ajatella silleen, että okei, tehdään nyt tätä matskua, rakennetaan sitä näkyvyyttä, niinku pitäisi kaikkien tehdä niin aina. Et ensin se tavallaan, että on hyvä jossain, tekee sitä somenäkyvyyttä ja sit pikkuhiljaa tekee sit bisnestä. Sama, mistä mä vatasta niinku ihannoin, niin se kyky heittäytyä täysin. Ja sulla on sama. Joo. Se, ettei niinku pelkää heittää itsensä kustannuksella. Kyllä. Ja itse asiassa sanoinkin siitä niistä alkuajoista, kun puhuttiin. Niin. Jätkä oli meikä fanitti tietyllä tavalla aika paljon silloin nuorempana. Mä yritin Mikeltä kalastella tätä tilannetta varten, niin, kun mä halusin ottaa tämän puheeksi. Niin. Sitä vuotta. Muistatte, kun te silloin kuvasitte sitä, oli tullut eka Sin City-leffa. Joo. Te kuvasitte sitä niin semmosia Sin City-sarista. Mitä helvettiä. Se on jotain ihan hullun vanhaa. Niin, sä olit Espoon keskuksen R-kioskin myyjänä. Joo. Mä olin just muuttanut pääkaupunkiseudulle Itä-Suomen
pelokas poikana ja niin. Sit mä olin vaan kattonut reittioppaasta, että se on jossain siellä juna-aseman lähellä. Ja sit mä olin, ei vittu mikä kaverista tää on. Niin. Mä menin R-ta vastaan kahvia, kysynpä siitä neuvosta. Mä, mitä vittu? Moi vaan. Mä voin jäädä helvetin hyvää kuvaa, kun sä toivotit todella avoimesti ja iloisesti mut tervetulleeksi pääkaupunkiseudulle. Ja sanoit, että no tossa sä sali oot, siellä mäkin punkkerin. Joo. Ja sit sinne punkkeriin. Joo, niin just. Sähän sä kävit Kannusilla mäessä kanssa. Joo, siitä se alkoi. Okay. Se oli eka sali. Joo. Kilon muutin silloin. Vähän tyhmä impulssi jonkun nuoruusihastuksen perässä, mutta elämäni... Mistä sä oot kotossa? Joensuusta. No niin. Elämäni paras tyhmä tämmönen hetken päätös. Se oli jo muuten aksentti ollenkaan, onko sä tahallasi ottanut pois? Se on jäänyt semmonen sekasikio, että sitä koska on vähän tiedän, kaikkea. Toisella on vahvana se Joensuun muu. Tässä on jo 15 vuotta varmaan. No joo, asunut. Totta. Kun mä menen Joensuuhun, mikä mä ja sä et ole sitä vittuulua, mutta niin, missään niin, puhu joo. Täysin. Joo. Se sekoittuu. Eikö mulla on muutamia kavereita Joensuussa, jotka niinku puhuu tosi vahvalla murteella, eikä ne edes yritä tavallaan sitä murretta niinku ottaa pois. Mutta sit toiset niinku on silleen, et pyrkii puhua semmoista ehkä enemmän yleiskieltä. No. Ja sit se hävii se sekin menee murre. Yksi pitkä viikonloppu Joensuussa käymässä, niin se on taas... Sä oot heti se... Melekoset jutut on pojilla. Läpä kehto, päättäjä käy. Mä tykkään murteista. Joo. Niin on. Se on semmoista. Turkunen on jotenkin, mikä mun korvalla mitään. Ai jaa, joo. Mä en tiedä, mikä siinä on. Mä tykkään kanssa nää ja sää. Mitä sulla muuten oli mielessä? Niitä olkapäitä. Mitä me treenaan? Olkapäitä, joo. Eli tehdään niinku tavallaan niinku, et pääliike, apuliike, pääliike. Takas pääliike. Joo. Ja tehdään siinä sitten niinku, lähdetään ihan pienellä liikkeellä ja lähdetään niinku tavallaan lämmitellään siinä. Siinä liikkeellä. Samalla kun liikkeellä ja sit mennään pikkuhiljaa lähdetään nousemaan painoista. Toistoja tulee paljon, tulee hyvää painetta ja pumpia. Sun reenejä tuossa useamman vuoden seurannut avulla odotin. Ja yritinkin tässä pari viikkoa ajaa sisään, koska mä oon tehnyt viimeisen puoli vuotta pelkkiä ykkösiä. Mä tiedän, toi on tosi, se on tavallaan niin kuin, se on mielenkiintoista itse asiassa nyt nähdä, että miten minkälainen sun sarjakestävyys on ja miten niin kun noi lihakset, jotka on tottunut ja hermotuksellisesti mennyt siihen, että ne tekee niin kun räjähtäviä ykkösiä, räjähtäviä treenejä. Kuusi monireeniä kerkesi niin. Ottaa alle. Okay, mekin okay. Oli silleen, että yksi alku, eka reeni niin. Oli yksi kova sarja aina per liike. Siellä ei ole. Mä tykkäsin treenata samalla tyylillä silloin, kun mä vedin podia. Just näin, kyllä. Varsinkin olkareenit. Niin se on parasta. Yksi ruuni kesti semmonen 3-5 minuuttia aina. Se on niinku... Ottaa sellaiset paineet. Pari semmoista oksennus suuhun pitkään. Kyllä. Niin. Joo. Siellä menee yhtä pitkään melkein toipua siitä sarjasta. Mut mun täytyy sanoa, että mä tykkään niinku... Me ollaan tässä puhuttu tosi monen kaverin kanssa tästä just, että kun tekee valmennuksia ja... Tietysti kun valmennuksessa on ajatuksena, varsinkin jos on sen lihashakuista treenaamista, että siinä on semmosia niin kuin, että siinä on paljon tekemistä. Ja sitten me ruvettiin tuossa yksi päivä just miettiä, että mitkä on niin kuin niitä omia lempparitreenejä. Niin saattaa olla silleen, että mä teen 45 minuuttia smittiin punnerryksiä vaan. Ihan yhtä liikettä. 45 minuuttia. Ja eihän se voi sellaista teetä tässä, se on valmennettava. Vaikka se on niin, niin sairaan tehokasta. Niin olisikin, mutta siinä tulee heti ensimmäisenä se, että... Niin, tässäks tää oli? Niin, ja niin kuin, että... vaikka sä itse tiedät, että niin. Se olisi niin kuin se toimisi vähän väliin. Joo. Täällä brutaalina yksinkertaisena irjoittelua. Kyllä. Sitten se, että mitä niin kuin asiakas voi käsittää se, että vittu, että onko sillä nyt vähän laista päästä? Joo, just näin. Laittaa tämän punnertaan. Tosin sitten, jos on vaikka joku valmennusasiakas, joka on ollut jo pitkään sulla, niin sitten tietää, että okei, tässä on niin kuin tietty jaksotus, että mennään tosi hypertrofisia treenejä, paljon kaikkea, giant setta ja muita, ja sitten on semmoisia jaksoja, missä mennään niin kuin paljon lyhyemmillä sarjoilla, pidemmillä tauoilla ja haetaan vaan semmoista niinku, haetaan se liike vaan sinne ja upotetaan se ne sarjat sille lihakselle. Ja sit kun tavallaan niinku, eihän se lihas tarvii miljoonaa eri kulmaa. Ei. Välttämättä aina. Ei. Ja se vastapaino sille niinku, et pysyy se. Siihen on tullut varmaan itse kukin sorruttu, että se niin. Menee siihen ihan turhan päiväiseen hyvistelyyn paskaan. Niin, unohtuu niin. Se yksinkertainen fakta, niin. Että yksinkertainen brutaali työ, kyllä. Tarpeeksi kaloreita ja lepoa. Just näin. Mutta tavallaan sitten... Itsellä on hyvä esimerkki, niin. Kun mulla oli se, että entä se nyt lähtee voimaan silloin 1,5 vuotta sitten, niin kuin viime vuoden alusta. Joo. Se edusetä tuossa, että voihan tehdä sulle reeniohjelmassa, katso sitä.
kyykkypenkki ja mavelle. Joo, joo. Ei mitään muuta. Missä kaikki tämmöiset hyvää huomenta liikkeet ja... Kaikki oli loppujen lopuksi todella perusteltua. Niin, niin. Esimerkiksi vatsojen reinoamista, et vittu reinaa, et sotkee kaiken. Niin, niin. Niin kun mä ajattelin, että miten mulla voi keskikroppa niin kun pysyä kunnossa niin. Tai saatikaan vahvistua. Ja mä kokeilin niin kun puolen vuoden jälkeen. Ja. Mä vedelin niitä street bodareita, pitojuttuja ja muita. Ja saatana hyvin, aivan. Ihan missä asennossa tahansa, koskaan ollut niin vahva keskikroppa. Mutta kyse onkin siitä, että ne vitun raskaat perusliikkeet. Sulla on joka viikko se 300 ja. Niskassa. Ja... Nimenomaan, joo. Niin. Kyse ei siitä, käsistä on lähtenyt. Pari senttiä sitä parhaasta, niin ympärysmittaa, that's it. Niin. Mä kun luulin, että lihat sulaa paskat. Niin, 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 se on jännä, miten niin kuin epäsuoraa rasitusta sä saat niin monessa eri niin, perusliikkeessä. Niin. Että niin, jos ajatellaan vaikka maastavetoakin, niin siis ne hauiksethan on järkyttävässä venytyksessä niin siinä. On. Vaikka siinä niillä jengillä repee useiten hauikset, jos on vähänkin koulussa maastavedossa. Kyllä, kyllä. Varsinkin näitä podareita, millä on enemmän voimaa kuin hallintaa, niin nyt vähän vedetään. Joo, ja sitten kun tuntella, ja sit vedetään se vähän väärällä tavalla. Niin, pikkusen käsikoukussa ja naps. Kyllä, kyllä, kyllä. Hei, sulla oli noita kisoja tossa nyt. Tuosta on pari viikkoa, eikö se ole? Kolme viikkoa. Miten ne meni? Sulla oli vissiin siinä kyykys oli joku accidentti vai? Joo, mä itse tossa pidettiinkin nyt uusi loppuspiikki siitä kisatulosta. Okay. Niin tää voi leikata pois. Niin. Niitä voi, tää olla tässä. Niin, mutta sit toi väliselitys vaan. Niin. Niin Tuliks sulla jotain siis, saiks sulla vammaa oikein siitä? No sit polvessa on semmosenkin. Niin se meni polveen nyt sitten ja se. Polvi ja selkä säikähti. Aivan, joo. Selkä lähti kuntoutumaan, mutta tämän polven kivut on vähän sitä luokkaa, en mä tiedä. Ootsä käynyt näyttää sitä vai onko se semmonen, että sä tiedät, että siellä ei ole mitään välttämättä hajonnut? Ei välttämättä hajonnut, mutta on tää ennenkin ärtynyt, ei ihan näin paljon lepo. Okay, et nyt mä en rupee väkisin kyykkäämään. Joo, joo. Tuossa sen Kalle just sanoi toi FPO pomo, että joo, ihan vitu fiksu päätös, älä on niinku hän. Niin, toista vuotta kipeällä kyynärpäällä ja nyt se on pelkkä... Ai saakeli. Menikö siinä siis silleen, että siinä niin kuin hänelläkin niin se hermosto hajosi? Ei, kun se oli, niin, vaan, kun se oli tulehustila päällä niin, ja sitten se vaan hakkaat. Just meistä puhuttiin ihan alussa, että kun ohjelmassa lukee, joo, niin tehdään, vaan painaa tuntuu, miltä tuntuu. Tuossa se on, niin ne kivut on ihan erilaista kuin bodyreinissä tuossa voimailussa, niin joo. Se on hankala tunnistaa, että mikä tässä nyt on jo sitten liian sairasta kipua ja mikä on vaan semmoista vätystä. Just, ja se niin, onkin niin, mä tein semmoisen pienen mokan, että niin. Mä olin pettynyt siihen kisa-aamun painoon ja tankkausmäärään, että ne olisi voinut vähän enemmän olla. Joo. Mulla on totta kai se kyykyn ja penkin, kun siihen se suurin hyöty tulee. Joo, on veto taas kärsii yleensä, okay. Niin kuin kävikin. Joo. Niin sit mä vetäisin sen kisaa edeltävän aamupalan päälle vielä, mulla oli kokonainen jäätelökakku pakka. Mä tosta vähän ekstra kaloreita, on painetta. Joo. No. Ja se otti painetta sitten. Sanotaan nyt näin, että sä tajuat mihin mä viittaan, että kun kisojen kynnyksellä siinä on monta aspektia, mikä suorituskykyynkin voi vaikuttaa, niin yhdistettynä sit siihen sokeriin, pitkät selkälihakset oli niin pumpissa. Aivan. Niin ilman, että mä tein mitään. Joo. Ja sitten jos se menee siihen ylipumppiin, just. Niin ei siinä ole pitoja enää. Ei varmasti. Se lähti se 340 jo. 300 nyt se nyt on semmonen... Joo. Itelle semmonen rauta, että se tulee vaikka nukuttuu. Tuttu rauta silleen, joo. Mutta se 340 on jo niinku aika lailla 100% tai lähelle siellä. Siellä niinku niin lasku rajoilla. Ei, siinä vaan loppu pitoa, kippasi ihan. Oi saatana, se oli paha. Vaikka siinä oli Vatanenkin takana, niin ei se. Ei sinä ehdi, kun se. Se pito hävisi ihan täysin. Joo. Sitten kun ne ratit on niin tiukalla, että mähän en saa esimerkiksi, jos mulla on ratin laittu jalkaan ja tahtaa joku maahan. Joo. En mä voi poimia, mulla repee takareita. Niin, aivan. Siitä kun se meni tähän asentaa. Sitten kun ei saanut niitä jalkoja pois, niin se väänti vähän sitä vasenta polvea, mikä on jo muutenkin. Joo, ja siis, joo, siis todellakin väänsi. Et se, niin kun, se meni niin väärään asentoon siinä. Mä just mietin, että mitä siinä niin kun, sit kävi. Mut sitten Enokin kysyi, että mä en niin. Sano, että joo, en oo kyykkäänyt se, niin miten niin? Oli sen verran napsahti kyllä. Okei, okay, niin just. Tutukse niinku heti? Sitten mä penkkasin kisaennätykset heti päälle sen 20. Ois varmaan tullut enemmänkin, mutta tää oli ihan hyvä, koska se on kyykyn jälkeen otettu, niin se on aina eri. Et siihen pitää olla tyytyväinen, että se nyt on siellä takataskussa. Ja vedossa sitten kävi se, mitä liikatankkaus. Tääkin on edu on siitä. Turposko niinku sormetkissä? Joo. Edu on siitä sanonut, mutta kun on niin pitu idiotti ja jääräpää. Kaikki pitää kokea käytännön tilanteessa kantapään kautta. Just näin, joo. Suomessa. Savolaisen Makehan jossain vaiheessa kovasti puhuu siitä, että tai mainitsi
niinku mut referenssinä noissa, kun se tiesi, että mä oon useammat kisat niinku itseeni valmentanut ja sit puhunut siitä, että ette te tarvii valmentajaa. Siellä niinku tavallaan se on oikeassa ja tavallaan taas sit ei. Et just kun se vaatii sit sen, että sä pystyt katsoa itteesi objektiivisesti, sä tiedät milloin mulla, sä teet niitä mulla muutoksia. On se kyky, mut ei se sellaisessa paineen alla, eli niin, kisojen alla, niin, eli niin, kun sulla on joku pakottava niinku päämäärä. Niin se kyky on ihan nolla. Ja. Mä rupeen kyseenalaistaa sitä, että kannattaa pyyhkiä perse, kun mä oon paskalla. Ja. Näin yksinkertaisia asioita ja itsestäänselvyyksiä, että ei. Ja siis siinä mielessä se, että enhän mäkään niin kuin, tiedätkö sä vaan päättänyt silleen, että nyt mä lähden bodaan. Ja sitten rupesin itseäni valmentamaan. Mulla oli vuosien niin kuin valmennussuhde Mähösen Akin kanssa, niin joka niin kuin suolsi sitä muistan, tietoa muistan mulle ihan huulona. Ohi menevään niin, pakkiksen puolella. Mitä niin, se on se? Se oli ennen kuin sä jäit sille tauolle. Joo. Niin mitä se on se bonari kisadietti auki? No kanaa ja riisiä. Sitten sä heitit vaan jonkun semmosen kommentin, ei se nyt ihan niin oo. Niin. Et oo. Ja sitten se järkikommentti, niin, on sillä vitskutkin tuli. Tai jotain muuta. Joo, joo. Totta. Joo. On se sitä askeesia, se on. Mähän sillä sanon vielä aika, jos mä nyt oikein oon ymmärtänyt, niin todella askeettista siis se tietty vaihe, että se vedetään niin kuin. Niin. On se kyllä. Ja sit kun siihen, sun on pakko jättää kaikki sosiaalinen elämä pois, kun sulle ei vaan energiaa riitä mihinkään sosiaaliseen toimintaan. Sä oot sumussa. Joo. Kaiken mun ajan, paitsi vapaareineidit tai punttireineidit. Just näin. Tai se aerobinen, mihin kyllä väkisin sytytään. Niin that's it. Joo. Sen aikaa sä oot elossa. Sä makaat vaan sohvalla himmastella. Koitat selviytyä taas. Niin kiva, kun se kova kunto onkin, niin, niin ei vittu. Ei oo mun juttu. Se vaatii liikaa. Niin palatakseni vielä tohon että sitten että kun se, että mulla oli niin paljon sitä tietotaitoa ja sitten siinä välissä, kun mä en kisannut, niin mähän tein valmennuksia. Ja sitten kun vuosi 2012 tuli, kun mä tein sen comebackin, niin mä mietin silloin, että pitäisikö mun niin kuin jälleen taas niin kuin ottaa Akiin yhteyttä. Sitten mä rupesin miettimään, että hei, mä oon itsekin tässä nyt valmentanut kuitenkin jätkiin kisoihin ja mulla on se tietotaito, että miksi mä pystyis itseäni valmentaa. Mutta se, että ei se ole niin simppeli asia, että se vaatii sen tietyn luonteen ja sitten tietyn osaamistason ja tekemisen niin kuin laajuuden. Nimenomaan niin sit vasta voit rupea itseäsi valmentamaan. Niin ne kaikki nuo opittavat tekijät on niitä, siihen pitää olla paljon, mutta sit se suurin kriteeri on se luonne. Nimenomaan, kyllä. Et siinä helposti käy, että sä tuntuu, että kunto ei mene eteenpäin, että mun pitää painaa vaan kaasua lisää, kun joskus se ei toimi, niin kuin sä sanoit. Mm. Että sit pitääkin, että ei mennäkään vaan alemmas niin kuin kaloreiden osa. Niin, vaan, tai työmäärää ylemmäksi. Niin. Mulla oli ihan suunnaton yllätys itse se yksi epäonnistunut tietynä kunto oli jo kisakunto, mutta jäi ne kisat menemättä, niin se. Niin kuin siinä pisteessä, kun tuli se just toi tilanne, ei vittu, että nyt niin kuin, niin sit keventääkin. Ja sitten rupesikin yhtäkkiä toimimaan. Viikon kahden aikana, kun huivi se oikein, ja rasvan palaminen lähti taas. Just näin. Se on hirveän vaikea niin kun itse pystyä se ratkaisu tekemään, kun se, ne paineet on. Ja vaikka olikin paineet. Luotto siinä vaiheessa siihen tahoon, joka mua kaivasi, niin se, ootko sä ihan tosissaan? Joo. Miten tää näin mukaan menee? Ei se. Oliko sä koskaan kehonrakennuskisoissa? Käviks sä? Mut sulla oli joku kisa dietti, että sä olet penon. Mitä vuonna tää oli? Muistatko sä, kun sulla on vielä niitä semmosia siistejä kuvia, missä sä, mitähän sä painat siinä 90 hujaa? Just kaivaa. Eikö sä muista sitä vuotta? En muista. Sä oot dementikko. 2014, 2013 olisiko ollut. 2010 jälkeen se on ollut pakko olla. 2016, no niin, ei 4 vuotta sitten. Tossa on 17. elokuuta, minkähän ne kisat oli? Onko se Insta laittanut mulle kuvia? Joo, tää on niinku saunakuva. Tässä on joku 94. Joo. Nätti kunto ja helvetin makee toi leveä selkä. Jos se on paras pose. Joo. Jollain niin tavalla negatiivinen. Niin. Et ei tuu kyllä pitkään olemaan tai pysty olemaan nyt siis aina tommossa niin kunnossa. Niin. Tai siis silleen, niin, että arvostellaan sitä, että miten niin sä oot niinku sun offikuntokin niin on aina niin. Suht siis. Niin, ja sitten tälleen nyt kun ite miettii jälkeenpäin, niin kyllähän ihan pitun paljon järkevämpää on. Plus, että mitä enemmän meille ikää tulee, niin nahka ei kiristy. Ei se kiristy samalla tavalla. Jos sä päästät itse löysäksi, niin vittu, se ei se ole kovin kaunista. Joo.
että kun sieltä pakarasta ei niin sieltä roikkuukin. Siellä on ryppyä tai sitten alavatsasta. Tai sitten just niin, alkaa tulee ne poimut siinä, niin, ikäpoimut. Että vedän vatsat edestä, niin siinä tulee ne. Niin, ei näy vatsaliaksi näkyvää semmosia niin, poikkipoimuja. Niin. Ummuotoisia poikkipoimuja. Hei-hei-esteestisyys. Niinpä. Ja siis useasti se nimenomaan, toi oli muuten helvetin hyvä pointti, kun sanoit, että se ihon elastisuus. Mä oon aina puhunut, kun mut kysytään, että miten sä niin kuin, koetko sä, että sulla on vielä mahiksia, niin kun, että miten kauan sä voisit vielä miettiä kisaa vasta? Mä sanoin, että iho. Mut joo, siis iho on semmonen, että jos miettii nyt, ajatellaan nyt näitä 50-kymppisiä ammattikeuharakentia, niin kuin toi Dexter Jackson, niin sillähän on niin täydelliset geenit. Se on ympäri vuoden, niin, ja se on ympäri vuoden. Se on se, että se sen tukevin offikuntos on semmoista, mitä täällä voisi katsoa, että wow, joo, just tähän, vitsi miten kovas. Se on, niin siinä näkyy miten sen ihon, se on siisti ihon, tosi nätti, semmonen sileä. Se on kyllä niin geneettinen friikki on, ja ihan siis semmonen, että se on ihan poikkeustapaus. Mm. Sille pitäisi ihan joku silloin oma meritti saa antaa, niin, se on vittu. Se on elänyt jo kolmatta niin kuin melkein kehorakennuksen aikakautta ja siellä se porskuttaa vittu. Kyllä kyllä, siis mun mielestä eikö se 90-luvulla jo kisattu? Niin. Ja 90-luvun alusta ja nyt mennään perkele niin kuin 2020 ja taas se on kisoihin perus. Ilmeisesti nyt onko se sen viimeiset kisat, mutta tämä nyt on vähän sama kuin Suomen mittapuulla Laineen Jarin viimeiset niin, kisat. No joo. Kaikella joo, rakkaudella, joo. Ja musta tuntuu, että noille niin kuin masters-kisaajille, niille se on, ei se, ole enemmän, se on elämäntapa. Se on elämäntapa ja se on niin magea, että päästä taas sinne lavalle nousee ja on päässyt sen prosessin vetää läpi. Että siinä on niin kuin Hokkaset ja Laineet ja muut, jotka on niin kuin semmosia kestosuosikkeja ollut siellä vuosikausia. Niin ei se ole enää se, että tuotaisi jotain uutta, vaan se on niin kuin itselleen tärkeä se tekeminen, mikä on mun mielestä hienoa, että jaksetaan tehdä sitä. Ja sehän se lähtökohan pitää olla. Itteensä vastaan sinne lähetään. Nimenomaan. Itelle sä lähet näyttämään. Kyllä, kyllä. Vitut muista. Ja se tekeminen, että sä tykkäät siitä. Ethän säkään tekis näitä voimailuja ja muita salijuttuja, jos sä et ois vastenmielistä tulla salille. Se, ei vittu, kun on pakko mennä. Mä en millään halus, mutta kun on pakko. Ei oo mikään pakko. Ei oikeesti oo pakko. Mutta semmoisia ihmisiä on, jotka niinku kokee sen niinku pakkopullana. Mutta mun mielestä se on siinä vaiheessa, menee ihan väärään suuntaan tekeminen. Siis se pitää olla se kivaa se tekeminen. Siis toivottavasti tänään on kivaa tää tekeminen. Pitäisikö me mennä tekemään olkapäitä? Voisi sitä lähteä. Lähetään. Vähän kyynelpäät tossa edessä. Niin etupuolella, joo. Sellaisia ei niin ilkeästi ainakaan noin mun. Se ottaa pikkusen enemmän ylärintaa, mutta ei se haittaa. Joo. Ehkä vähän joo, mutta kyllä se kivasti menee tonne. Mut tässä onkin se, että ihan turhaa on tuudittaudua täysin taas siihen, että minä nyt eristän just joo, tämän osallon. Joo. Just näin. Ja mä muistan, kun treenasin mun ex-vaimon kanssa paljon sarjalla, niin se oli aina silleen, kun se katsoi aina mun katsetta, ja kun mä tein jotain, ja jos mulla niin vähän kävi tälleen, keskittyy! Voi vittu! Joku kävelee, niin sitten sulla vaan niin pikkasen silmäpille näin. Keskittyy! No voi vittu, kyllä mä keskityn! Toi kun on tämä natsi, joka koko ajan seuraa siihen. Jaha, sun pupilin laajeni! Joo, jotenkin meni oman nilkkaan nyt tää, vaikka vähän natsit. Joo, mutta se on varsinkin, jos on oma puoliso, ketä ohjaa, niin se vaatimustaso on ihan eri luokkaa kuin muiden kanssa. Okei, eli tehdään silleen niin, että okei, kolme settiä ja sit sun vuoro. Niin läpsystä vaihto, joo. Eli 15 toistoa, 20 toistoa ja 15 toistoa. Ja katsotaan sitten, kun me edetään, että missä vaiheessa niinku pudotetaan. Niin siis vipari vai? Viparit, ihan joo. Siis viparit, joo. 20 toistoa ja sitten tullaan takaisin. Ja tehdään uudestaan 15 toistoa. Ja koitetaan tehdä silleen, että päästäisiin niinku mahdollisimman isoon niin, että me saataisiin se jälkimmäinenkin sinne 15 samalla tavalla. Mutta sehän syö ihan hirveä. Niin syö. Lähdetään tekemään. Mä teen 15, 20, 15 ja sit sun vuoro. Joo, 11, 12, 13, 14, 15. Mä tuun siitä tekemään, no. Se on helppo. Paljon paino? Tässä on 10. Mitä? Ai siis, sulla. Oma. Niin. Mitähän se on? 94. Paremman puolella se on. 12. Hyvä.
Nyt. Yksi. Yksi. Kolme. Neljä. Ja viisi. Hyvä. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Mene, mene. Kolme. Neljä. Ei vittu. Viis. Mene, mene. Kuusi. Seiska. Mene sästi. Käsi. Ysi. Yksi vielä. Ei mihinkään. Ei hyvää. Mihin tuli? Yllättävää. Sä tätä. Mä odotin, että se olisi ollut niinku ekan kahden kierroksen jälkeen, niin ihan sinne. Mitä tekee paasta vipua? Tuoja, kiitos joo, kuitenkin vielä. Vähän. Eikö se aika hapattaa? Oh, ihana. Simppeli loppujen lopuksi. Niin, tässä se onkin se. Se ei tarvi mitään, saatana. Miljoona eri lateraalista kulmaa. Vitun hyvä, yksinkertainen kompo. Joo. Suositukset kokeilu. Joo. Ja sitten tämmöstäkin, että itse tämmöis ajateltiin, että voisi sitä samaa liikkeä tehdä uudestaan. Näki sille jossain vaiheessa, että miten mistä mä sen bommasin. Sä ootte vittu vielä, että ainakinhan se supe. Niin. Tää liikin apuli ja sä osat siinä. Mutta jos tekis vielä uudestaan sen, niin. Sen tää liikin. Ai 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 tää. Kolmipäinen olkalihas. Niin. Se pumppi, kun se tulee viiveellä. Se tulee, joo. Joo, sit se alkaa se särky. Sit se on, tää on se paras. Mä en tiedä, miten mä oon tässä. Ei kun tää on paras. Tää voimistuu vieläkin. Joo. Ai jumala. Futispallon kokoinen toi jätkän olkapää. Ja se illuusio, kun se menee, lähtee se turha neste niin. Reenis liikkeelle ja verta tulee, niin... Joo, se pitäis hän helvettiin kaveri kanssa 10 kiloa. Niin? Neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista, kolmetoista, neljätoista, viistoista, hyvä. Yksi. Mitä sieltä on? Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, hyvä näkö. Kaksi, viisi, kymppi, kolme mennyt. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seiska. Se on niin, että on Missä te olette? Voi vittu. Tästä on muuten aika. Vatsa meinaa kääntyy ympäri. Joo. Sitten mennään takaolle. Takaolle mennä kippuun. Hio vain. Kuva. Eeppistä materiaalia. Olis kaikki hyvin. Joo. Do I have potential? Do I have potential? Tehdään se silleen.
Savolaisen Matti teki raakatasossa. Ja otin, siellä oli 50 käsipalsit. Hyi helvetti. Niin, nyt me mennään silleen tavalla tässä ilopenkissä. Ja viedään se niinku, jos kuvitellaan, että minkä tää etä? 90 astetta. Ja tää olisi 0 astetta. Niin mennään se 4-5. Joo joo. Ja se liike ei, se ei tarvitse olla mikään pitkä. Et se menee tosi kauas. Ei tiedä mitä sä hait takaa. Ja just et se, tavallaan kun se takaa on. Se on oikeesti näin lyhyt liike. Joo. Sä saat sen aktivoitumaan. Just näin. Ja tälleen pumpataan. Ei saatana, kun mä tein käsillä, niin toi... Aha. Se meni jo takalkapäin. Ei kun uudestaan vittu lukko. Ihana. Sitten kun se hyytyy, niin sit saa roikottaa ja oottelee hetken aikaa. Ja sit taas pumputellaan. Ja lähdetään noin 10 liikkeelle. Joo. Hyvinhän tuo tuonne. Käsi vie tavallaan tää. Nää, just. Just. Mene. Tuo oikeastaan... Eniten kaivannut. Tossa vitu voimailussa, kun tää jää uupuu tää tunne. Tää tunne, just tää. Toto on kyllä helvetin nätti toi hallinta sulla tossa. Katoin vaan tota liikerataa, se vaikka väsyy ja väsyy ja väsyy, niin se koko ajan pysyy se sama. Se formeen hajoo. Se on just semmonen tavallaan... Se on sitä ammattitaitoa, mitä se, tulee se, oikeesti vaan niinku... Se on sitä, niinku mä puhun siitä, että se tavallaan se treeni jalostuu ajan kanssa. Jep. Että se niinku ensimmäiset vuodet on semmoista, että teet liikettä. Niin. Ja se viimeiset niin. Vuodet on sitä, kun niin. Teet lihaksella. Se pahin virhe, kai sen jonnekin käy. Niin, ei. Niin, sä voit tehdä sen niinku tällä prosentilla ja sit sä voit tehdä sen 100%. Niinku, et, niin. Et siinä on iso ero. Ihan saatana iso. Tää on onneksi niitä liikkeitä, että toi tynkäkin puree. Niin luoja. Ja se on hyvä, että se liike lyhenee, niin siis se on merkitys siinä vaiheessa, kun sä vaan koet aloittaa. Niin kun sä aloitat sen liikkeen sillä, että sä et lähde käymään ojentajalla tai... Joo. Katsotaan.
Ai vitsi, mikä pumppi. Äläpä. Tämmönen avuton fiilis, kun haluis venyttää, mut kun... Ei pysty. Mä en jälkeen venyä. Tää on hyvä paine, hyvä näköistä. Aika... Yllättävän hyvin saa viikossa. Satana nätti. Heidätkö, että sulla on niinku paineet kasvanut aika? Joo! Tota takaa on ei oo tehnyt. Joo, joo. Toi poseeraaminen on just semmonen, että sitä kun rupee taas tekee, niin vittu se on tehnyt saatana. Miten tää näin raskasta oli? Se on muuten monille se suuri ylläri. Vapuasti! Mene, mene! Se oli loppu. Yksi on joku pahin toinen. Akka Virnulle tuolla vaan. Ansaitusti. Mitä halusit? Alkaa olla vähän kuollut tuon sunkin olokanivel. Se on ihan halvaan tullut paikalle. No. Se ero tuohon ekoihin sarjoihin, kun se vielä liikin. Tavallaan se liikerata on ihan semmonen kuollut. Joo. Yhtä jotain saa sieltä enää irti. Mutta se silti se tuntuu se takavassa, vaikka se menee silleen, ihan uskomaton. Että huomaat, että se ei enää liiku. Silti se, tiedätkö sä, jotenkin, että oi vittu se polttaa. Ei, ja ei, sinne voi mitään tätä kuitenkaan. Ei ole enää nuoria. Niin, ei. Siinä on. Joo, pitää kehua vaan siellä. Mitä? Niin, mitä? Mä kippaan sen ukkiluokkaan mä vittu vuoden päästä. Ei saa. Niinpä, niinpä. Turhaksi. Saan. Kato. Ei oikeesti. Nyt sun pitää tänään iltavilla tehdä silleen, että jos joku soittaa, niin sit saat sinne, että sä oot nyt tää juttelijassa, ja hän pystyy pitää puhelit käsin. Ja sitten kun juomapullokin, niin pilli vaan siihen, että... Tänään ei vastata puhelimeen enää, kun täältä on asti. Joo. Just sitä. Ja pahinta olisi se, tiiätkö, kun sä oot just olkapäätreeni niin tehnyt, ja sitten lähdet salin ja puhelin soi. Halo? Joo, joo. Ei, vittu, nyt ei kyllä kauan pysty puhumaan tässä. Ei se. Ei näitä reenien jälkeen, niin... Se on jäänyt monta kertaa käymättä suihkussa salilla, ettei saa paitaa pois. Ei voi vaan mitään. Himaa ja vaimolla tällä, että vedä pois. Osa kyllä, on noin raamit kyllä rajut. On noin siellä niin. Ei niin hukkaa. Ei niin hukkaa. No rajut raamit. Se on jännä, miten sillä niinku, noissa just penkissä ja vedoissa, niin miten se kuitenkin niin kuin aktivoitaa hartiarengasta. Niin kuin siis ylätorso on paksuuntunut vaan. Niin. Et just silleen, että ei se ole pelkästään semmoista bodaustreeniä, millä sitä lihaa kasvataan, vaan se on niin paljonkin sitä semmoista. JP on ruvennut siellä pohjoisessa niin näitä bodireenejäkin niin samalla joo tavalla syklittelemään, mitä meillä on nämä voima. Aivan. Et siellä on 4 viikon nousujakso, joo, kevennys. Joo. Sitä mä oon miettinyt, että toimii. Nyt kun oppi tämän voimahomman niin ideologian, mitä Edu on opettanut, vittu kun olisi aikaisemmin tajunnut niin kuin, tiettyihin podijuttuihin tulla tietyssä perusliikkeessä. Just joku vinopenkki tai... Kyllä, kyllä. Ja on se tietty jakso, kun mennään semmoisella hyvin perusvoima... Voimahakuisesti. Niin. Ja sit siirretään sitä sinne ja suoriin sarjoihin. Just kyllä. Jep. Ja sit lisätään tavallaan jep sinne niin kuin elementtejä pikkuhiljaa. Mennään 2 viikkoa näin, 2 viikkoa lisätään, 2 viikkoa lisätään. Jep. Ja sit taas palataan takas siihen alkuun. Ja ne kevennykset välissä, niin, kun sitä jengi just tajuis. Et kun joo siinä aikana levossahan me kehitytään. Niinpä, vittu niinpä. Et se... Ei tavallaan niinku tahallaan, mutta siis tyhmä olisi ajaa itsensä semmoiseen ylitilaan. No sitähän, sitä alussa tuli hakattu liikaa. Niin. Joka reini vaan aina vittu nupikaakkoa tavalla tai toisella. Ja sit miettimättä se... ollenkaan sitä niin laajaa kokonaisuutta. Niin. Joo, joo. Mut niinku mä sanoin, että se voisi olla aika hyvä aspekti tässä, että miten niinku
kun nyt tekee tällaista bodausta tähän mukaan, niin mitä se voi tavallaan, se järjettömän riipaampi antaa, tiedätkö se lihastasolla? Niin voi. Se voi antaa, että vuoden päästä syksyllä niin jälkeen. Hehehe, elää nyt. Siihen sitä todennäköisesti, tai siis ennemmin tai myöhemmin sitä paskoa itsensä silleen, ettei noita voi tehdä, niin ja sit jotain, tätä voi aina tehdä. Joo. Tavalla tai toisella. Niin. Vedo. 120 mutta. Täh? Paljon oli viimeksi? 120. Ai viimeksi? Sillä tein kakkosia. Eikö se ollut satanen? 125 ja 22. Eli pitareita, 15 pöistää ja sitten 10 pöistää heti perään, se perään tehdä. 10. Otetaanko vielä silleen työntää niinku? Ei, siis ei ihan vaan tälleen. Joo. Tehdään silleen niin, että tehdään nyt nonstoppina se 5 kierros silleen, että sä teet, mä teen, sä teet. Joo. Silleen, että nyt vaan se tauko, kun toinen tekee. Joo. Ja mennään se 15-10. Kristus noin sun alkat. Sinne noista etuvipareista just tälleen loppuun yhdistettynä johonkin. Joo, nyt vetää tää palautus vaan tämmösenä, niin tästä saa aika maukkaa. Ai jumalauta, se tulee taas viime. Mitä tää on hapolla? Oh! Tykästyit siihen just tohon bodybuildingiin, niin se oli semmonen, mikä siinä semmonen
se suola, mikä siinä on, kun sinne pääsis sinne lavalle vähän tekemään. Ja se on vielä. Niin kuin itse asiassa monella muullakin, mistä on niin jutellut ihmisten kanssa esiintymisestä tämmönen. Pahin asia, mitä oli koulussa, niin joku kirja esitelmä. Joo. Se oli se, mikä ajoi eniten, että vittu, mähän näytän itselleni. Just näin. Nehän sanoo, että ne useimmiten näyttelijät ovat hyvin esiintymiskammosia. Niin. Ja ne hakeutuu just niin kuin siis ravoille. Kuka uusi alueelta pois, voittaa itseensä. Ja siitä saa niin paljon kiksiä. Niin, saa ihan laittaa. Sama, mikä se on se aihe, mutta että kun sä lyöt itsesi. Kyllä. Voitat itsesi. Just näin. Tää on se. Ja onhan siis toi voimannostikin, jos se mietitään, hän on yleisöystävällinen showlaji. Onhan se. Jos me mietitään just niinku alkuaikoja noita voimamieskisoja, kun John Paul Sigmars oli takaa. Joo, ja sitten ne kyllä, niin, ja sitten kun ne kyllä, silloin oli vähän munakkaa. Oli. Eikä mä sano, että se on niinku huonoksi mennyt, mutta että siellä oli, että kyllä se, kaikki lajit vaatii sitä show-meininkiä. Se on niinku semmonen, mikä sitten vetää yleisöä. Jos muistatko yhtään sitä yhtä vuotta kehorakennuksessa, kun Vilenyksen ja Killen välillä oli semmoinen pieni kilpapaikka, semmoinen. Vittu, se oli lehterit täynnä ihmisiä katsomassa, kun nää kilpaili. Et se oli just sitä semmoista niin kuin hyvässä nokittelua. Just ja jengi spekuloi ja miettii, että kumpi voittaa. No, tuolla on isommat kädet ja tuolla on isompi selkä, tuolla on paremmat jalat ja sitten semmoista säpinää. Sitä parhaimmillaan, mitä se on just sitä. Ja se vetää yleisöä. Niin vetää. Ja se pitää olla semmoista, tiiäksä, ja siinä on semmoista hyvää, hyvällä hengellä semmoista. Kyllä mua naurattaa tää liitot. Niin, mä olin viimeisenä vuonna silloin, kun ne oli vielä samassa talossa. Joo. Siellä oli niitä. Tälleen kauniisti sanottu niitä perseitä poikineen siellä alussa. Niin. Siellä oli muutama. Niin. Siellä oli niinku ehkä viidesosa yleisöstä täynnä, kunnes alkoi kehorakennus. Joo. Ja välikäytävissä ei mahtunut seisomaan niihin, mistä käveltää. Ne oli ihan täynnä, niinku nekin. Niinpä. Niin, et se, kyllä mistä se kaikki on lähtöisin? Kaikki bikini-fitnessit, body-fitnessit, kaikki. Classic bodybuildingin, mens-fysiikin. Se on kaikki on kehorakennus. Niin. Ihmiset haluaa nähdä friikkejä. Ja nimenomaan. Vaikka nyt kovasti puhutaan siitä, että hakeutuu se laji enemmän klassiseen suuntaan, niin on se siltikin, kun se miesten yleinen tuolla Olympiassa ja muissa prohkisoissa, no, se mikä niin yhtä kiinni lavat on. Niin kuin yleisö on täynnä tuolla lehtereillä katsomassa, kun isot pojat tulee lavalle. Mikä siinä on? On se vaan, vaikka sit haukutaan, että laji on mennyt sit taas huonoksi, mutta kyllähän siellä nyt on enemmän sitä estetiikkaa siellä raskassakin muodossa nyt. On! Ei, ole enää sitä. Ei se ole semmoista, että massan kustannuksella sitten paskotaan se. Mä kyllä jaksan uskoa, että se on se ihan perusrakennuskin menossa ehkä parempaan suuntaan. Voi olla. Et se tavallaan, jos nyt katsotaan niitä Big Ramejä ja muita, niin Rölliläkin niin tiukempi vatsankontrolli ja kaikki, että se tavallaan se X-malli on tulossa takaisin. No, se on se. Kyllä se. Mikä se parhaimmillaan on, niin se on just sitä estetiikkaa ja ihan jäätävää friikkeltä. Joo. Just näin. Et se poras kompo on se samassa kaikki. Kyllä. Nimenomaan. Mun mielestä Big Ramillä itse asiassa aika lailla onkin se. Jep. Et silloin kun se pääsis kireeksi. Niin, kunnolla. Se superkireeksi. Se on niinku Mä en tiedä mikä kireeksi siellä on, että onko siellä pelko, että se menettää sen massa. Joo, vai onko sitten vaan ongelmia sen kiristymisessä, mutta en mä usko. Jompikumpi. Ei olla valmiita sit kuitenkaan uhraamaan sitä lihasmassaa. Niin. Koska sehän on jo uhrannut mun mielestä. Ei ole enää niin mega iso, vaan se, nyt se on kireempi, se on huomattavasti pienempi, yllättäen. Niin. Koska se voi olla, että siellä lihassyiden välissä oleva rasva myös palaa. Ei lähde pois, niin se painaa kasaan. Niin. Vittu tää tunne. Mikä tästä? Hei, kun tää mikä jää, kun se pahin maitohatto alkaa vähän. Kipu jää pois. Nyt tulee tää erilainen euforia, mitä ei tule myös meidän lajireissä. Tää tunne. Onko se kuitenkin siinä, kun teillä on kuitenkin niitä semmosia treenejä, missä tehdään niinku progressiivisesti nostaa aina viikon aikana näistä painoista, mutta onko siellä kuitenkin niitä semmosia pidempiä sarjoja kuitenkin välillä, että se lähteekö se niinku silleen volumesta kaikki. Just, että se sieltä niinku kasvaa ja lyhenee, niinku se sarjojen toistojen määrä. Ja sitten mennään niinku. Meillä on oikeastaan
Ne pysyy aika alhaassa. Joo, mutta se volume on sitten useampi ykkönen. Just, joo. Se onhan se volume se, kun sä teet 10 ykköstä. Just, kyllä. Mut sit taas niinku... Nyt lähtee penkkipohjat. Mulla tulee 3 reeniä viikkoa. Joo. Valitaan 5x5. Keskiviikko 7x4. Perjantai 8x3. Just. Ja nousee per reeni just. Per viikko. Kyllä. Just näin. Et mulla se on 10 kiloa per reeniä viikko, elikkä... Nyt jos mä aloitan sen eka pakkasalla 20, niin sitten on 130 seuraavalla viikolla. Joo. Sitten mä teen vielä tossa pohjassa silleen, että se maanantai 5x5 on kappeen, keskiviikko on medium ja perjantai on kisaleveä. Niin siinä tulee vähän myös sitä ojentajaa. Totta. Ja siis just niinku tossa kun sä selität näitä asioita, niin tässä tulee just ilmi, että miten niinku... Miten se on moniulotteisempaa, mitä moni edes kuvittelee. Tiedätkö, että on, siellä on ajatusta koko aika tausta. Että se ei ole vain, että tuut salille ja teet. Ei. Vaan että siinä on niin kuin jokaisen asian niin kuin, mitä, niitä nyansseja, mitä siinä tulee mukaan. Joo, niin on oikeasti on... tarkkoja juttuja. No jes, kun tossa ei riitä pelkästään, että tossa on niin kuin toi sulle toimiva penkki. Niin. Sitten jos me... No nyt ei joku kaksi lajia, se on helppo piikata. Mut sitten jos sulla on 3 lajia, niin sun pitää miettiä se, että mitkä prosentit, jos sä pystyt vaikka nousemaan tuossa penkivolumessa silleen, että viimeisen viikon 8.3 on 180. Joo. Mut sit kun sulla on kyykky kovasti mukana, ei se onnistukaan. Sit sun pitää tiputtaa valmiiksi vähän sieltä pois. Se on se 3 lajin kompo, se sitä tekee haastavaa ja mielenkiintoista. Yksi ja kaksi lajia on niin paljon helpompi piikata kuin se 3. Joo. Ja kyykky syö ihan saatanasta keskiä ja huoltoparsia. Sitten kun se on se, mistä tulee se hermosärky, kun se on oopar-kyykky. Kun tähän yhden on tarkoitettu näin päin liikkumaan. Just näin. Niin, näin. Joo. Ja sitten kun se vääntää, se on helvetti. No, sitä ei tarvii nyt muutaman kuukautta. Eli nyt, onko se on nyt ajatuksena, että sä nimenomaan nyt niin kuin siirryt nyt tekemään vähän semmoista niin kuin... Kahtalajia, penkkiä ja vetoa. Just. Ja sitten sit näitä tämmösiä bodybuilding-juttuja sinne sekaan nyt. Vähän, silleen, todella vähän, mutta mä otan viikko lähinnä vaan silleen tukevasti. Niin, okei. Okay. Mä oon sen verran perfektionisti, että mä osaan... Siis, onko sä huomannut sen, että kun tekee noita pystypunneruksia, niin se on pois penkistä? Heti. Joo! Saman tien. Mitä helvettiä? Se voi vaan, kun se on se olkaniveen hallittaja niin, molempia. Ja... No ei tuu se sanoo niin hyvin, että jos sä haluat olla jossain, hyvä tee sitä, älä muuta. Aivan, sä kehityt siihen, mitä sä teet. Juuri näin, joo. Ja siis samahan, jos mä asiakkaita, ketkä haluaa niinku voimapodityylillä kehittyä, joo. Niin mä oon laittanut ne valittamaan, että haluat sä rakentaa sitä ylöspäin punnerusta vai eteenpäin punnerusta, että jompi kumpi. Ja yleensä ne jengi valitsee yllättää miehet sen eteenpäin punneruksen, ne olkareenit menee sitten tällä linjalla. Että siellä on, se punnerukset on mukana, joo, mutta se ei ole niinku se hallitseva se juttu. Se on osa näistä pakettia. Joo. Ja mä tykkään yleensä tehdä just silleen, että mä teen no oma semmonen lempitrio oli, että joku takaolkapääveto alkuun taljassa. Ne on ihan älytön pieni, joku 3-4 levyä noissa taljassa. Silleen vaan, että sä lyhyttä liikerataa ja korostat sitä supistusta. Sitten joku vipari tai pystysouti ja viimeiseksi punnerus. Silleen, kun ne on jo ihan lopussa ne olkapäät. Joo. Niin sit se ei syö niin paljon sieltä hermostollisesta puolta sitten, jossa... No, teekö sä jaloille edes mitään jalkaprässiä ollenkaan? Et siis ei kaikki tommoset reiden ojennukset ja koukistutkin, niin ne ei oo niin edes lämppäreinä mukana. Okei. Metkaa. Se on jännä, että se on niinku... Että noitakin koulukuntia on, joissa tehdään paljon kaikenlaista oheisjuttuja. Niin on siis tota... Niinku koren vahvistamista. Joo, ja... siis on paljon. Joo. Ja siis tuolla oli esimerkiksi noita varusteukkoja, niin nehän, niillä on paljon apuliikkeitä. Joo. Mä vaan satuin sen edun kelkkaan lähtemään. Se on hyvin poikkeava, mitä niinku mainstream noi... On. Joo. Mut edu kyykkäs taas all time recordin 430 kiloa polvisiteillä 110. Se on jotain ihan vitu fiikkiä. Tää vedetään niinku vuosia taaksepäin, niin varusteukko, tää full gear ukko niin. Tuo vertaus superissa. Ei välttämättä saa myös sitä. 400kin saattaa olla ihan vitu kova. Et ei se... Meillä on edunkaan sama pohja, meillä on painonnostolla niinku junnuajat. Aivan. Niin sieltä se oli niinku sen painonnostotyylin, mitä ne oli siellä jununa reenannut. Samalla tavalla maanantaa aina kevyin, sit noustaan perjantaita kohti. Ja se sama ideologia, sit 4 viikkoa nousevasti, että se maanantaista perjantaihin se koko
niinku rasitus, kokonaisuusrasitus kasvaa. Aivan. Ja sitten kun se runko on onnistuttu suunnittelemaan täydellisesti, se tarkoittaa, että se viimeisen neljännen viikon perjantai, niin se sakkaa just siihen viimeiseen. Ah, niin. Se joko selviää tai sitten se viimeinen reeni feilaa vähän. Ja sitten kevennetään, ja sen viikon kevennyksen jälkeen sit tulee kaikki se rasitus puskurista, ja niinku, sitten otetaan välimaksimit jollain tavalla, ja uutta nousua taas. Sitä on kuitenkin silleen, että siinä on kuitenkin semmoinen mahdollisuus, että jos... kun me ollaan niin yksilöllisiä ihmisiä kaikki silleen, että jos on sitten semmoinen, että jostain syystä se kroppa ajautuu johonkin rasitustilaan tai tällaiseen, niin sitten on sakkaa pahasti, niin sitten on aina mahdollisuus, että otetaan kevyempi jakso sinne tai ihan puhasta lepoa. Joo, mä oon tehty silleen, että sitten pidetään... Moikka! Sitten on tehty silleen, että... Mun kohdalla esimerkiksi, että se on ylimääräinen lepo tai pari siihen väliin, joo, se auttaa. Just, sitten se yksilöllisyys. Meitä niin. On tosi paljon. No edun systeemi perustuu puhtaasti, mutta sä pakotat. Niin, aivan. Sanoit, että pikkusen millään maagisella kikkailulla parannet, niin, sä pakotetaan. Niin, aivan. Niin tota, toisin kuin esimerkiksi Vatasella oli silloin, kun se oli se eka Project Poveri menossa, ja. Kun se meni sinne S-kisoihin silloin vuosi sitten. Joo. Niin sillähän pakotettiin silleen, että se reenasi vittu 3 viikkoa. Sillä oli vetomaksimi se 300, se oli vähän noussut sen 300 yli, mutta se veti 3 viikkoa vittu 5 kertaa viikossa, joka päivä se vittu 300 ylös. Niin. Tuntui miltä tuntui, niin se vittu uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja sit se vetikin mitä 3.30 sille kisoissa. Mutta mun kroppa on taas semmonen, että varsinkin niinku veto, penkissä se kestää tuommoista vähän nousempaa, mutta niinku vedossa... Vähänkin kovempi reeni, niin se on viikko pari pois pelistä. Mun veto on semmoista, että on vitun räjähtäviä, teräviä, enemmän pienellä prosentilla. Just. Et sit se pystyy vaan tosi harvoin nousemaan niihin jäykkiin, kun se sakkaa pitkäksi aikaa. Mulla ei kestä samalla tavalla. Siinä tulee ne yksilölliset erot. Siinä sitten tavallaan joudutaan sitten vähän modifioimaan sitä toimintaa siinä ja sitä just. Sitten esimerkiksi Oltalalla on kyykyssä vähän sama, että sillä ei kestä yhtään ottaa sarjaa. Aivan. Kaikki volyymi on tehtävä ykkösillä. Just. Se on vaikka helvetin läjännit ykkösiä, mutta ne tulee sitten käytännön kautta opittu. Tietyt perusjutut pätee kaikkiin, mutta sitten toiset kestää toisia asioita enemmän. Joo, toi on kyllä, niin kun, sit kun mä oon monen ihmisen kanssa puhunut tästä, että on sitten bodausta tai voimailua, Ja toisilla on semmoinen käsitys, että se on vaan sit kun vaan meet vaan sinne salille ja nostelet punnuksia. Kun ei se oo, kun sit kun me ruvetaan oikeesti miettimään niitä asioita, niin sit siellä on niinku oikeesti sitä tiedettäkin niin paljon mukana. Ja pitää ihmisen fysiologiaa tietää ja ravitsemusta pitää tietää ja just niinku kaikkeen palautumiseen, hermostolliseen palautumiseen. Niinku ihan siis niinku siellä on hirveä iso alue. Asioita, mitkä on mukana siinä. Mikä on varmaan suuri, siis kaikena kunnioituksella ei tarkoita mitenkään niin loukata, mutta niin voimaprogressissa suurin puute on siellä ravintopuolella. Voi olla hyvinkin. Et tavallaan siihen ei panosteta samalla tavalla kuin se salilla panostetaan. Ja sit se on vähän niinku tyhmä yhtälö, koska sä tiedät sen merkityksen enemmän kuin kukaan. Että se on niinku jostain se on pois. Kuka se sanoo? Se oli joku kestävyysurheilija vielä, siis semmonen todella kovan luokan. Se vaan heitti sille julkisuudessa jossain sen läpäät. Ihan sama mitä te podareista olette mieltä, mutta joka vitun ikisen huippu-urheilija pitäisi ottaa kehorakentaa. Mä muistan tuon saman tekstin. Ravinto oppi tietämästä. Kuka ne ei ajattele toisin kuin ajatellaan, että isot ihokset. Ei vaan se, mikä on se tavoite, just mitä kukin haluaa. Että se kestävyysurheilijan laita vittu 3 grammaa per painokilo prodea. Miksi vitussa? Niinpä. Et rajallinen määrä, mitä se ruoansulatuselimistö ottaa just vastaan, niin mikä se sun tarve on? Just näin, joo. Et mä tiputin aika paljon prodeja esimerkiksi nyt, kun mä siirryn voimailuun. Tosi hyvä. Siis melkein ne... Niin, ei olla mikään nuori tyttönen enää, niin... Ja ne munuaiset pysyy mukana mahdollisimman pitkään. Ja sit mikä toinen asia, mistä mä oon puhunut kans paljon just siitä, kun syödään isoja määriä ruokaa, Ja jos siinä on niinku raskaita sulatettavia niinku makroja, niinku proteiinia, rasvaa, syödään paljon, niin kun suolisto muutenkin on kovalla rasituksella, niin isoilla plussakaloreilla, niin se, että sit vielä syödään semmosia ruokia, jotka sulaa ja kuormittaa vielä entisestään sitä. Hirveä määrä proteiini, syödään punaista lihaa, ikävä kyllä tietysti stereotypia, käsitteitä, mielipiteet on totta. Niin. Että
liian moni punari saa vittu suolistosyövät YMS. Tai tulee sit joku tämmö, niin siis kroonisia vaivoja. Kroonin tautia, haavaista paksusuolta ja muuta herkkyyttä. Ja sit kun rupeaa oikeesti funtsiin noita tyyppejä, ja mä tunnen monia, niin melkein kaikilla on suolistonnassa joku ongelma. Ja jokaisella on ollut aina hirveet massakaudet ja syödään helvetisti ruokaa. Kun mitä nopeammin rakkaat vuorokaiset, ketkä siellä seuraatte, niin opitte sen ajatusmallin, että enemmän ei ole parempi. Niin, niin. Se ei more ole, is ja, not more. Niin, ja, vaikka Oulussa niin ajatellaankin. No, joo, no, more is more. Joo, no ei se ole vaan Oulussa. Oli voimaannosta tai kehorakennuksesta kyse, niin ei ole, ne ei ole pikaisuus. Less is more. Niin, niin kuin täällä pääkaupunkiseudulla ajatellaan. Mä muistan, kuka se joskus aikanaan sanoi, että pohjoisessa tiedetään, miten vedetään, miten osataan niin kuin lihasta kasvattaa, mutta täällä etelässä tiedetään, miten päästään kireeksi. Se taisi olla Heinosen Tommi, joka toi joskus sanoi jossain. Siltähän lähtee näitä legendoja aika paljon. Siis sit kun rupeaa miettimään, niin se on aika totta useasti, että pohjoisessa jätket kasvaa aika saatanasti. Mutta sitten useasti tullaan ehkä vähän snadisti vajaassa kunnossa kisoihin. Nyt puhutaan niinku podauksesta, niinku ihan puhtaasta kehorakennuksesta. Mutta sehän nyt on ihan yksilöllistä ja sekin on. Mut siis sä oot niin oikeassa tossa, että se on hölmöä, että ollaan tosissaan tekemässä vaikka just voimannostoa ja panostetaan kaikki siihen tuohon treenaamiseen, mutta sitten se syöminen on joku 60% siitä optimaalisesta. Mm. Niin siis sä jätät niinku puolet pois siitä tekemisestä, niinku siitä, että se olisi niinku sitä parasta kehitystä. Ja että jos unohdetaan se syöminen, tai lepo. Se oli niinku vuosi sitten kesällä, oli noin veto- ja penkkikisat, ja täällä oli se Apkoni. Joo. Ja sit täällä oltiin yks meidän puuhakerron Joonas. Niin. Oli itenpäin jo kahtelun vähän sivusta ja sit mä olin jo sitä vähän, että tuu tonne edulleen. Niin. Mä näin sen potentiaalin. Niin. Se on ihan friikki, se 82 puoleen, niin, tai siinä se nostaa, niin se silloin penkkas 200 täällä salipenkin. Voit miettiä, että ja sit puhutaan kolmiluokkanostajasta. Joo. Mä sain ihan ylipuhuttua siihen, että se meni edulta kysymään neuvoa. Ja sitten tehtiin vielä semmonen, että edu hoiti reenipuolen ja mä hoitin sen ravinnon. Ai saa, niin toi oli hyvä. Joo, nyt voi korjata sitten, jos on väärä. Sitten niin. Siinä on ollut pari-kolme kuukautta reeniä. Ja sitten mentiin, niin, oli ne tatuavoria, olikin saattu olla Bull Farmilla. Joo. Jätkä tuli pystymetistä ja kisojen paras nostaja. Ai saa, niin. Se teki 6 eri Suomen ennätystä vai 5? Niin. 82,5. Joo, 82,5. Ihan tyhjästä. Oliko se 90 kisapenkki ja se niin, ja sitten me ei tiedetty sitä saatana. Se vielä oli jo tehnyt niin kuin kaikki ennätykset siihen, niin laita 300 viimeiseen vetoon. Se 300 oli jo edellinen ennätys. Siinä olisi tullut viimeinen Suomen ennätys. Kun me ei muistettu sitä, niin se ei enää oikein edes jaksanut syttyä. Se oli antanut kaikkensa. Siinä on kuitenkin 9 nostoa. No just näin. Mutta siis siinä oli hyvä esimerkki siitä, että niin kuin me piettiin koko ajan semmonen 2-3 kiloa ylistä painoa, että se oli tosi helppo pudottaa ja sitten tankata takaisin kuin vuorokauden puntari. Kyllä. Niin se oli oikeastaan mutta toi alkoi olla jo semmoista pro-meininkiä, että on niinku treenivalmentaja ja ravintovalmentaja niinku erikseen. Joo, mutta siis tää meni silleen, vaan silleen hyvä, niinku, niin pidettiin yhtään. Loistavaa. Toi oli hienoa, että saatiin niinku jätkästä otettua kaikki potentiaalia irti. Joo, se oli hienoa, kun siinä näki oikeesti. Miten kun tehdään asioita oikein, miten paljon sillä siitä raakasta potentiaalista vaan hiottuu niinku lyhyessä ajassa irti. Mä veikkaan, että tuo just kun puhutaan noista Itäblokin maista ja sieltä tulee niin saakelikovia urheilijoita, siis laji kuin laji, niin musta tuntuu, että siellä oikeesti niin kuin, siellä ensinnäkin valtio tukee urheilijoita varmaan paljon tehokkaampi kuin mitä täällä Suomessa. Ja sit siellä panostetaan just niin kuin erikseen on niin kuin treenivalmentajaa, ravintovalmentajaa, sitten jotain tiedätkö, mentaalista valmentajaakin saattaa olla ja tällaista. Että siellä on niin kuin isot tiivit, kun sä meet johonkin mukaan. Kuka, niin on kuka se oli näistä kehoporukoista? Joku oli, joka puhuu tästä, mutta tämä, joka jäi nyt eläkkeelle niin sanotusti. Miten mä nyt sen päähän? Tämä meidän perheen isä, tämä, just vetin näin tänään Facebookissa, oli vielä joku välinietin. Tämä, miten mä nyt sen päähän? 80 kanssa, Heinosen kanssa kilpaili. Siis tarvitsen Katajan Toni vai? Joo. Niin Katajan Tonihan puhui siitä niin kuin mentaalivalmiista. Niin aivan, joo. Niin ja nyt silloin joku tämmönen
joku prokkiskin päällä siinä, että se tota... Koska sitä mä oon miettinyt, se on itellä porrasilla. Hän on psykologi ihan ammattilainen. Niin, niin. Se on, joo. Koska se mentaalipuoli on se meikä heikkous. Oho, no, joo, sen. Siis joo. Se on niinku se kompastuskivi. Mun stressisietokyky on just ihan täysin. Joo, joo. Et sit kun puhutaan niitä kisavalmistautumisen kompastuskivistä ja aina tulee jotain. Joo. Et miten sä pääsit niistä yli antamatta sen syödä varsinaista projektia, niin se... Mut se mun mielestä se tavallaan niinku tulee sen... Jos puhutaan, niin mä en puhu nyt, kun tässä on ollut tätä meemiä, että mentaalivalmennus, sitä ja tätä, vaan että se tavallaan niin kuin, se on niin, niin itse tavallaan, että lähtökohtaisesti ajatellaan, että jos sulla on valmentaja, niin kuin Eduki on valmentanut sua, ja, niin kyllähän hän osaa niitä oikeita vipuja kääntää sulla. Niin kuin, tiedätkö sä, että se sanoo sinulle, että nyt rauhoituu, eikä hermoille tässä. Ja sitten perustelee. Kaunista muotoa. Niin, silleen niin kauniilla sanoilla, jos hän sanoi. Edun tyyli on eri, mutta se... Mutta tiedätkö, kun se tavallaan, että se saa oikean reaktion sussa aikaiseksi. Ja sama se on sitten just, kun puhutaan kehonrakennusdieteestä, missä välillä tulee se, että ei vittu, tästä ei tule mitään. Ja silloin on se hetki, kun se valmentaja sanoo, että hei, että ymmärrätkö sä nyt, että tämähän on normaalia. Ja sitten omia kokemuksia tuo joo siihen. Että se on sitä samaa psykologista. Edu on kyllä yllättänyt tosta. Niin. Siitä sai ehkä aluksi ihan väärän kuvan, niin, että se ei ole sosiaalisti niin terävä, mitä se oikeasti niin, sitten niin on. Niin. Että se mut sit, voi antaa itsestään vähän ehkä yksinkertaisemman kuvan, okay, mutta sitten sillä on oikeasti sitä sosiaalista ilmää, että ei voi kuin hattuun nostaa. Ja joo, joo, sitä mä tarkoitan. Mulla oli tehnyt varmaan 3 kertaa sen, kun mä tajusin, että mitä se tekee. Ah. Et jos se haluaa saada musta enemmän irti, niin se niin rupeaa kyseenalaista, että pystytköhän se nyt siihen siis tälleen karkeasti. Okay. Pitäisköhän meidän vähän nyt keventää, että vittu, jaa, se mun reaktio. Joo, joo, joo. Mut se ei käyttänyt sitä klassista, että haukkuu sua. Ei. Sä oot ihan paska. Ei. Vaan se tiedä, just silleen niinku... Silleen ruveta arvomaan, että pitäisköhän tätä nyt kuitenkin keventää, että et saattaa olla vähän liian... Niin vähän silleen kutittaa sua vähän. Joo, joo, kyseenalaista, että pystyykö mennä kuitenkaan siihen. Loistavaa! Saatana, kun se saa musta semmosen niinku... Raivotautina apina jo korilla jossain häkissä, että minä vittu, kun minä täältä pääsen. Joo, joo, joo. Toi on just sitä parasta tavallaan psykologiaa, mitä hän osaa käyttää, sitä vanhan kansan käänteistä vittu, psykologiaa. Vittu, mutta... oloni tyhmäksi ja lauroi itse, niin se oli 3. kerta, niin mä vasta tajusin, että ei se tekeekään vittu tahaa. Ja toinen on silleen, että vittu, sä et ole tajunnut tätä, niin nyt vastaaks sä tajunnut. Mutta se on hyvä, se on koska siis tavallaan se toimii, vaikka sä tiedät, mitä se niin tekee, niin se toimii siltikin. Koska sitten rupeat ajattelemaan sitä niin kuin isommalla kaavalla, että no niin, just näin. Kyllähän tää näin menee, että totta kai, et nyt tehdään. Et se on taas tää korvien välissä homma. Mitä se useasti on? Niin ja treenitkin on useasti korvien välissä. Niin onkin. Semmosta. No niin, saatiin purettua taas tunteemme. Joo. Kiitoksia, vähän kiitoksia. Jorinaa, mutta joo, ja välillä pahoitellaan kyllä ja niin sit kiitetään niitä, jotka ovat jaksaneet tähän loppuun asti. Vapaaehtoista tämä on tämä katseleminen, mutta kiitos, että pääsin tähän messiin. Ja niin hei, kiitos ei mitään itsellesi. Mahtavaa. Ja kyllä oikeasti on se kiva nähdä, kun äijä on tommonen voimailija, mutta siltikin silleen niin kuin kehovoimailija. Jos se on kerran pimeälle puolelle lahtanut, niin eihän sieltä paluuta koskaan ole. Joo, ei se mene just silleen boo. Tiedätkö sä muuten, kun sä aina kun sä nostat tuo, niin heitätkö sä jotkut tuplat aina noissa kisoissa vai? Itse asiassa kisoissa onko se kehannut tehdä? Ai sä teet semmosen niinku sen kumarruksen. Joo. Mun on pakko yrittää downhipettää. Okei, joo, sitten on kaikki siellä Facebook. Mulla menee yli. Vittu valinen taas podaali. Mut kyllähän sitä... En kiellä sitä, etteikö voisi tulla tapahtumaan, että jos se oikeesti ylitä viimeisellä nostamalla. Just semmonen mousti, joo, se hulp, smash. Mä oon vetänyt 3 suuntaan, no niin. Kerrallakin sisään. Joo. Eri paikka. Ei itse, mahtavaa. Jes, kiitoksia vaan ja Mikko rupee syömään tossa, niin pakko oli laittaa ruokani. Tajusin just, että verensokerit laski. No niin, jes. Meni niin vahtoille. Kiitoksia. Kiitos ja hei. Kiitos ja hei.